Hyvää päivää ja tervetuloa Teemon kaappaan. Mitenkäs meinasitko sinä osallistua tuohon suvisprinttiin? Mm. Sehän ois taas viikonloppuna, lauantai tais olla, joo. Minäkin joskus ennen vanhaa siihen osallistuin. Kyllä mä nyt mielessäni ihan hyvin pärjäsiksi, että toiseksi jäi, kun siinä on kaksi osallistujat. Haista paska! Joo, mut toi peräpiä sitten Oh.